Täällä Karelikumissa on avattu Pohjois-Karjalan museossa Pop-museon näyttely. Kun Pop tulee museoon, niin minkälainen näyttely siitä tulee? No toivottavasti tulee sellainen näyttely, jossa esitellään tätä populaarikulttuuria mahdollisimman vahvasti. Meillä oli tarkoitus, että olisi esitetty populaarikulttuuria laajemminkin, mutta populaarikulttuuri on niin laaja kenttä, kun siihen kuuluu elokuvat ja kaikki, että pakko olisi keskittyä musiikkiin. Miten tämä näyttely istuu nimenomaan tänne Joensuuhun? Minun mielestä se istuu erittäin hyvin tänne Joensuuhun, koska tämä on kuitenkin vahva populaarimusiikin maakunta. Ilosaari Rokki on tehnyt sen, että tästä on tullut tämmöinen musiikin maakunta. Ja sitten toisaalta Pohjois-Karjalasta on lähtenyt paljon artisteja, tunnettujakin artisteja. Aina sitä metrotytöstä lähtien Katri Helena, Jaakko Teppo, Esa Pakarinen, jonka 100-vuotisjuhlaa on vietetty, niin on myös Pohjois-Karjalasta Rääkkylästä kotoisin. Sitten tullaan ihan tänne Nightwishiin, Stellaan, Alangon veljekset, niin täällä on niin paljon artisteja, tunnettujakin artisteja, jotka ansaitsee esittelyn myös museossa, koska sitä ei ole aiemmin esitelty täällä. Niin millä eri keinoilla näitä pohjoiskarjalaisia ryhmiä täällä esitellään? No meillä on täällä esineistöä, tietysti näyttävin esine on toi Nightwishin rummut, mutta sitten on tehty artistihaastatteluja. On tehnyt sekä museo että sitten yhteistyöstä on Lyseon lukion kanssa, niin tehtiin artistihaastatteluja. Ne on sitten täällä esillä. Sitten erilaista fanituotetta ja muuta tällaista on saatu onneksi tänne näyttelyyn, jossa valotetaan näitä artisteja ja heidän toimintaansa.